Pokemonien kohtaaminen. Tänään tehdään koktaili. Ensin Pepsiä. Suunnilleen tämän verran. Ei liikaa. Ei pilata maailman parhaan juomamakua. Se on hyvä. Sitten tämä Alepan suosikki. Megavoima. Ihan hyvää. Ei vedä vertoa ES:lle. Sitten ES. Selvästi parempaa. Sitten kaadetaan. Katsokaa tätä värien yhdistelmää. Vaihto on täydellisen keltaista. Oho. ES leikkyy. Niitä on vielä 10 taskussa. Sitten diskovalo. Ja vielä pisteenä iin päälle kurkun viipale. Siinä on ES Megaforce drinkki.